Moi rakkaat Suomi-Ukraina-maanpuolustusyhdistyksen ystävät ja viholliset. Tervetuloa jälleen kerran herkuttelemaan meidän kanavalle. Tällä kertaa haastateltavana on piinkovat munat omaava suomalaistaistelija Vasja, joka on ensimmäinen röyhkeistä sotilasoperaatioista tunnetun RDK:n ja Karjala-ryhmän suomalaistaistelija. Ja muistakaa he muuten kaikki tilata meidän kanava, ellette ole sitä vielä tehnyt, liittyä sen jäseneksi, shoppailla meidän verkkokaupassa ja osallistua keräyksiin, joilla sitten rahoitamme varustehankintoja ja haavoittuneiden sekä kaatuneiden evakuointia Suomeen. Linkit löytyy kuvauksesta ja ruudusta näkyvistä QR-koodeista. No niin, Vasja San, kerroppas vähän itsestäsi, mitä teit siviilissä ja onko intti käyty ja jos on, niin missä? Joo, totta kai. Eli kutsuma nimi Vasja, kävin Suomessa ammattikoulun, jonka jälkeen menin sitten armeijaan. Se oli kattava ja hyvä koulutus, olin sen tyytyväinen. Sitten siitä intin jälkeen mietin, että intin aikana ja totta kai miettii, mitä seuraavaksi. Sitten tämä sota alkoi siinä sopivasti, kun olin siellä. Ja sitten hyvä kaveri siviilistä niin lähti tänne etelään. Ja no se sitten sanoi mulle, että ei kannata missään nimessä tulla tänne, että täällä on ihan paskaa. Ja no mä en sitä kuunnellut ja olin itsekin sen verran kiinnostunut sitten lähteä käymään Ukrainassa. Että päädyin sitten itsekin tänne sen jälkeen. Armeijan jälkeen. Miten päädyt ensimmäisenä suomalaisena RDK:n riveihin? Erilaisten kanavien kautta sain yhteyden tämmöiseen Karjala-ryhmä, taisteluryhmä Nord-nimiseen Telegram-kanavan ylläpitäjää ja mä sitten menin tapaa heidän kanssaan. Ja se vaikutti hyvin asialliselta porukalta, ammattitaitoisia, kokeneita. Heillä oli samanlaiset näkemykset mun kanssa niin sotilaallisesti kuin poliittisesti ja näin päin pois. Sitten mä kerroin heille, että mulla on yksikkö ja he oli sille, että no, että he voi ottaa mut sinne koeajalle. Ja no sitten siinä selvisi, kun keskusteltiin niin kuin yksityiskohdista vähän enemmän, että he toimii läheisessä yhteistyössä tämän RDK:n kanssa. Ja mä kävelin sinne niin peissille sisään silloin ekana päivänä. Ensimmäinen asia, mistä mä olin yllättynyt, että vittuna on nuoria nämä jätkät. Niin kun mä olin tottunut siihen, että uniformun päällä kävelee pelkästään sellaisia 5-60 vanhoja pappoja, tai sitten jos on jotain 40-30, niin ne on läskiä tai semmoisia huonokuntoisia. Et mä kävelin sinne peissiin, ja se oli pelkkiä sellaisia nuoria, hyväkuntoisia, urheilullisia äijä. Ja kaikki oli niin kuin, näytti sille oikeasti sotilailta. Sitten ne testasivat sen asejärjestelmäkohtaisen, eli osaanko mä käyttää sitä AGS:ää, kun näin mä olin heille kertonut. Ja siinä sitten viikkojen päivien myötä, kun kumminkin asuttiin kaikki samalla tukikohdalla ja treenattiin yhdessä ja juteltiin ja käytettiin kaikki vapaa-aikaisessa, niin ei siinä mennyt montaa päivää, kun oli niin kuin ihan täysin mukana siinä porukassa, että tosi helppo oli päästä mukaan, eikä tuntenut itsensä yhtään ulkopuolessa. Oletko tyytyväinen nykyiseen yksikköösi ja jos olet, niin kerro, miten se eroaa edukseen edellisistä yksiköistä? Joo, siis onhan se ihan huomattavasti korkealla tasolla ja se johtuu tosi paljon siitäkin, että ne operaatiot, mitä RDK tekee, on tosi haastavia. Sä et pysty lähteä sellaisiin operaatioihin, että sä oot niin kuin oikeasti treenannut nimenomaan sitä varten. Et jos me tehdään vaikka hyökkäys johonkin kaupunkialueeseen, niin sitten me hiikataan sitä kaupunkialueen taistelua ihan vitusti, sanotaan edellinen kuukausi. Ja niin kuin kaikki tietää tarkalleen, mitä tehdä, ja ei tarvitse siellä kentällä yhtään epäröidä, että osataanko voi eikö osata. Että siellä on kaikille jaettu omat roolit. Ja semmoinen pointti, mitä vielä muuten nostaa esille, kun me puhutaan näistä kavereista venäläisinä, niin vaikka ne on venäläin kansalaisia, niin ne itse vihaa sitä termiä venäläinen suurin osa, että ne ei he ei ole venäläisiä, vaan he on joko karjalaisia tai siberialaisia tai no jo, mä en nyt tiedä kaikkia vitun etnisiä ryhmiä, mitä siellä Venäjällä on, mutta he identifioituu enemmän niin kuin näihin eikä sitten niinkään sen venäläisyyteen. Se on osa syy sitä, minkä takia sitten se, että mä oon suomalainen, niin ei heille mikään ongelma, koska ei he koe olemassa mitään etnisesti yhteistä porukkaa, vaan se on vaan niin kuin eri taustoista tulevia ihmisiä, jotka taistelee Putinia vastaan ja se yhdistää meitä kaikkia ja se on sitten yhdistävä tekijä, eikä se Venäjän passi. Joo, se on täysin oikein.
oikeassa, olen itsekin huomannut tämän asian, kun haastattelin RDK-perustajaa Rexiä ja sitten Fortunaa. RDK:n tavoitteet on sellaiset, että he haluavat antaa itsenäisyyden jokaiselle Venäjän tasavallalle, joka sitä haluaa. Eli esimerkiksi tsetseenit voi äänestää tsetseenien itsenäisyydestä ja voi heidän puolesta irtautua Venäjästä. Ne on jopa iloisia siitä. Tämä koskee Dagestania ja muita tasavaltoja, mukaan lukien Karjala. Eli siinä mun tapaamisessa sovittiin jätkien kanssa, että kun Putler saadaan vallasta, niin Karjalassa järjestetään kansanäänestys ja kansa saa itse sitten päättää, että haluaako itsenäisen Karjalan, haluaako pysyä osana Venäjää, mihin en usko. Ja sitten tietysti sellainen vaihtoehto, että haluavatko liittyä mahdollisesti Suomeen. Tämän takia RDK:n tukeminen on minun mielestäni hyvin tärkeää, koska siinä on tämä Karjala-aspekti ja nyt kun ollaan saatu sinne ensimmäinen suomalainen, niin RDK tekee tosi laajalla skaalalla niitä erilaisia tehtäviä, mihin kaikki nyt ei voi pureutua ihan operaatioturvallisista syistä, mutta no totta, hänhän on RDK:n operaatiot on hyvin tunnettuja semmoisesta röyhkeydestä, eli he silloin kun oli Venäjällä presidentin vaalit, niin heillä oli semmoinen oma erikoissotilasoperaatioksi nimitetty tämmöinen operaatio Belgorodin suunnalla äänestyspäivänä, niin käyvät sitten vähän aiheuttamassa tuhoa ja hämminkiä, ja ne RDK:n operaatiot niin kieli hyvin siitä, että miten tehokkaasti koulutettuja sotilaita heillä on. Esimerkiksi siinä Belgorodin hyökkäyksessä niin heidän omia sotilaita kaatui 5 ja venäläisiä toista sataa, melkein 40 jäi vangiksi ja sitten saivat aika paljon kalustoa evakuoitua ja ne yrittivät sekä Putleria että sitten paikallista kuvernööriä, joka niin kuin pari päivää ennen sitä kävi esittelemässä näitä rajavartiostolle rakennettuja bunkkereita ja sanoi, että joo, että tästä ei mene hiirikään läpi. Ja totuus oli sitten se, että hiirten lisäksi tuli aika iso porukka sitten aseiden ja raskaan kaluston kanssa, aiheutti sitten sellaista tuhoa, että siitä oli Baranovin pojat ihmeissään. Ikimuistoisin ja vaarallisin taistelukokemus. Se oli varmaan tuossa just tuossa Wovchanskin hyökkäyksessä, kun sillä konekiväärillä ammuin semmoisia viimeisen tehdasrakennuksia, mihin ne venäläiset oli linnoittautunut. Sitten se konekiväri meni jumiin siinä muutaman kerran ja ne oli havainnut sen paikan, mistä mä ammuin. Sitten mun piti mennä takaisin sinne samalle kulmalle, kun se oli ainoa paikka, mistä sillä pystyi ampumaan, niin mun piti mennä takaisin sinne samalle kulmalle, mikä ne osasi torottaamaan, mutta sinne sitä ammuttiin puoli ja toisille. Ei ne osunut muuhun, mutta en mä usko, että mäkään kyllä niihin osuin, koska en mä sille paskalla konekivällä, ei siinä ole tähtäimiä enää kiinni siinä kohtaa, että mä vaan ammuin sinne päin vyöstä niin paljon kuin lähti irti, ja sitten kun se meni taas jumiin, niin mä kävin potkiin jumiin irti ja menin takaisin sinne kulmalle ja ampuin loppuun. Se oli semmoinen aika mielenkiintoinen. Tai ehkä myös vaarallinen tapaus, että joo. Kerro, millainen Wovchanskin aggregaattitehtaan vapautusoperaatio oikein oli? Montako vihollista sotilasta saitte tuhottua ja otettua vangiksi? Montako omaa sotilasta kaatui ja missä tilanteessa? Joo, vihollisten tappioista mulla ei ihan täysin varmaa tietoa, että no yksi on varma, koska mä ammuin sen itse, mutta ne mutta mä luulen, että koska meidän tiedustelutiedon mukaan siellä oli noin 40 venäläistä ja niistä pääsi karkuun elossa yksi niin kuin todistetusti, niin kuin juoksi vaan vittuisen tehtaalta ja onnistui pääsemään sitten sen piiritys sortorenkan läpi. Ja niitä lähti 4 juokseen pois sieltä ja 2 sitten ammuttiin konekivällä, 1 kuoli AGS-tulle ja se 1 Onnenpekka pääsi sitten pois sieltä. Mutta joo, eli 1 pääsi pois ja sitten vangiksi. Vankia, montahan niitä nyt jäi. Ja olisiko niitä joku kymmenkunta ollut, että olisiko niitä kuolleita ollut sitten siinä joku 30 kaiken kaikkiaan. Jolla voi olla vähän enemmän, tavalla vähän vähemmän, en pysty sanoa ihan varmuudella. Tai itse asiassa niitä oli
vähän enemmän, koska silloin ihan hyökkäyksen ekona päivinä ne yritti tuoda sinne ajoneuvoa. Niillä oli kaksi ajoneuvoa täynnä väkeä, mutta meidän FPV-tronit saa sitten räjäytetty ne molemmat ajoneuvot. Et, siinä aiheutui sitten vähintään joukkueen tappiot heti. Mutta se ei tapahtunut siellä itse tehdasalueella, mutta se liittyi siihen taisteluun suoraan. Sitten itse, mä tiedän kokonaisuudessaan meidän tappiot, mutta mä en pysty niitä tarkalleen sanomaan. Mutta olisiko RDK:lta kaatunut 3, koska silleen siellä Telegramissa sanottiin. No se 3 on vahvistettu luku, että se RDK:lta sain kans vahvistuksen, että 3 kaatunutta, mutta kaikki 3 kaatui sitten siirtymän vaiheessa, eli itse hyökkäyksessä ei kuollut RDK-taistelijaa, mikä kertoo todella hyvin siitä, että miten kovatasoisia jätkiä teidän yksikössä. Joo, se pitää paikkaansa, että RDK on siinä itse hyökkäysvaiheessa kohde, missä me venäläiset on saanut olla kuukausia kaivautua ja suojautua ja näin, niin se, että ilman miestappioita sellainen saadaan vallattua, niin se on todella hyvä tulos. Kerrotko vähän taktiikoista, mitä venäläiset käyttää tai mitä te olette käyttänyt sitten tässä valmiossa? Mä en ihan yksityiskohtaisesti voi perehtyä niihin taktiikoihin, koska ne on huomattu toimiviksi, ja jos sä oot löytänyt jonkun toimivan taktiikan, mikä toimii, niin sit sitä ei välttämättä kannata julkisesti jakaa, mutta suuri tuliylivoima ja jatkuva yksiköiden välinen kommunikointi ja sit semmonen korkea koulutus ja valmistautuminen siihen tehtävään, niin ne on ne ydinasiat, millä se saadaan hoidettua sit parhaassa tapauksessa. Kerrotko vähän siitä tellujen viskomistaktiikasta? Joo, no voin siitä varmaan vääsen, että noilla, et joskus kun on tuommoisia vähän jykevämpiä rakennuksia, kuten vaikka joku Neuvostoliitos rakennettu tehdas, niin sitten se perus F1 käsikranaatti, niin se ei välttämättä riitä, vaikka aikamoinen poseus siitäkin tulee, niin sitten joutuu ottaa telamiina ja ehkä teippaa niitä 2-3 yhtä ja semmoisen nakkaa sitä ikkunasta sisään ennen kuin uskaltaa laittaa jätkät perässä. Siinä on sitä posausta sitten tarpeeksi, että jos siellä joku onneton joutunut sisällä vielä olemaan, niin eiköhän se ole pois perässä. Kyllä se on aikamoinen jysäys sitten, minkä näkyy pitää. Saitte valloituksen yhteydestä Suomesta Venäjälle lähteneen ja Venäjän armeijaan vankilan kautta päätyneen Juhan vangiksi. Kirillille terveisiä Valsanskista Helsinkiin. Millainen kiinniottotilanne oikein oli? Paniko hän kovasti hanttiin ja mikä mies se oikein on? Joo, kyllähän se pani hanttiin aika kova. Pakko mun on sitä vähän sitä arvostaakin, että ne ei ihan heti antautunut, vaikka ne oli ollut pyyditettynä siellä jo 4 kuukautta ilman ruokaa ja vettä. Ja olimme sieltä joesta vissiin vähän käynyt juomassa ja onneksi siellä oli jotain kulkukissoja ja koiriakin, mistä sitten saa välillä laitettu ruokaa. Ja aika heikosti niillä oli siellä mennyt siellä tehtäessä ja sitten me lähdettiin hyökkään sinne, niin kyllä ne oli valmiita sitä puolustaan ihan viimeiseen asti, että se vaati. Ne on linnoittautu sitten sinne ihan viimeiseen rakennukseen, kun me oltiin kaikki muut niitä saatu otettua. Ja olisiko se tulitaistelu kestänyt 12 tuntia, mitä ne puolusti sitä viimeistä rakennusta. Sitten siinä ihan lopussa niin meidän äijät pääsivät sinne rakennuksen sisälle ja ne oli niin kuin viereisissä huoneissa. Ja se meidän joukkuejohtaja oli niin kuin puheyhteydessä siis niihin ja sanoi, että antautukaa. Ja eka ne venäläiset oli silleen, että vitu nahui, että me antaudutaan. Ja vähän sarjaa perään ja no sitten meni muutama tunti ja sitten ne venäläiset alkoi huomaa, että vittu, että alkaa loppua ammukset. Sitten ne teki sellaisen ehdotuksen, että ne sanoi, että meille vettä, niin me mietitään sitä antautumista. No meidän joukkojohto sanoi, että ei, että voi tulla tänne hakea sitä vettä, että me lähdetä tässä neuvottelemaan, että ei teillä ole hirveästi neuvotteluvaraa tässä tilanteessa. Joka te antautta tai sitten me ammutaan teille. No, sitten meni hetki taas muutama tunti, ja ne venäläiset lopulta totesi, että aika vaikea se on niin kuin ilman ammuksia taistella. Sitten ne tuli kädet ylhäällä ylös, ja sitten ne antautui viimeiset puolustuksen rippeet, mitä siellä oli jäljellä. Ja sitten ne pikakuulusteltiin ja laitettiin semmoitteeseen turvalliseen huoneeseen, mikä oli
yhdessä rakennuksessa vielä jäljessä niin väliaikaispäilöön ennen kuin saadaan kaikki evakuoitua pois sieltä rintamalta. Ja tässä kohtaa tuli sitten radiossa tieto, että yksi niistä on, kun ne ihmettelivät, kun se puhui vähän aksentilla venäjää, niin ne kysyivät, että mistä sä oot kotosi. Sitten se sanoi, että hän on suomalainen. Niin se meidän joukkoja oli, että älä vitussa. Sinne sanoi radiossa mulle, että vahja, et kyllä ikinä usko. Mä sanoin, mitä? Sanoin, että täällä on suomalainen. Tai ne sanoi, että täällä on niinku pin. Sitten mä oon, että joku kenen kalsoi, niin pin. Ja sanoin, että ei, että on ihan suomalainen. Mä sanoin, että en mä usko. Mä menen kattoon ja sitten mä menen sinne huoneeseen, missä ne sotavangit on. Ja mä kysyn suomeksi, että puhuuko täällä joku suomea? Ja sitten se on sellainen vaikealla äänellä sieltä kulmasta vastaa yksi kaveri, että no minä puhun. Sitten mä katson sille epäuskoisesti, että mä kysyn siltä, että mitä vittua sä teet täällä? Sitten se katsoo mä hetki, sanoo, että en mä tiedä vielä, no mitä vittua sä teet täällä, kysyy multa takaisin. Sitten mä että no en, että piti tää tehdä, kun ottaa teet pois. Sitten me juteltiin jonkun aikaa siinä, että oltiin aika monta päivää, oltaisiko me 3 päivää kerehty olla sitten vielä niin kuin odottamassa evakuointia sen kanssa. Ja sen taistelun jälkeen, mitä me oltiin niin kuin samoissa kellareissa sitten. Ja juteltiin aika paljon kaikesta. Ihan hyvä tyyppi se on. Aika raukka. Elänyt aika vaikean elämän ja kyllä tehnyt vitun paskoja päätöksiä, minkä se itsekin kyllä myönsi sitten. Myönsi ja mutta ei mitään. Se oli tosi onnellinen siitä, että se niin kuin sai mahdollisuuden antautua. Ja mä kysyinkin siltä, että minkä vitun takia te ette antautunut vaan suoraan. Että olihan tämä niin kuin ihmisten siinä kohtaa, kun me ollaan saatu niin kuin tapettua teiltä puolet äijistä ja teille ei ole tullut ruokaa tai vettä 2 päivään. Niin, eikö siellä ollut niin kuin aika selvä juttu, että tuutte kuolemaan, jos te ette antautunut. Ja ne sanoi, että joo, että kyllä he tiesi, että he tulee kuolemaan, mutta he oletti, että mikäli he antautuu, niin sitten me vaan hakataan ja telotetaan ne. Et siellä elää niin vahvasti siinä venäläisessä propagandassa se kuva siitä, että ukrainalaiset kohteli sotavankeja samalla lailla, miten venäläiset sitä kohtelee sotavankeja. Mutta joo, se oli sitten tosi kiitollinen siitä, että me annettiin hänelle ruokaa ja vettä ja lääkinnällistä hoitoa. Ja oltiin vielä ihan mukaviakin. Mäkin sillä omia snickersistä noin välillä palasia ja tupakkia annettiin niille. Ja juteltiin sitten siinä kaiken näköisiä ja ei mitään, ihan hyvä tyyppi se on. Ja ei se mikään kovin ideologinen soturi ollut, että sehän oli liittynyt siihen Venäjän armeijaan sen takia, että se pääsisi vittuun vankilasta. Et siinä voi kukin miettiä, että jos sulle annetaan vaihtoehdoksi, että joko sä istut 12 vuotta venäläisessä rangaistuslaitoksessa tai me vuodeksi Ukrainaan 5 000 kuukausipalkalla kaivaa juoksuhautoja, mikä on se lupaus, mitä nyt tehdään. Kyllä mä väitän, että ei yksikään teistä menisi sinne 18 vuodeksi Siperiaan istumaan, vaan te menette kaivaa niitä juoksuhautoja sinne Ukrainaan 5 000 kuukausipalkalla. Et no, se oli sitten tehnyt sen päätöksen ja eihän se mitään juoksuhautoja ollut päässyt kaivamaan, vaan se oli laitettu suoraan rynnäköimään 4 lippaan. Sille oli annettu RPG:t ja kaikki, mutta ei sillä ollut RPG saanut raketteja eikä mitään. Ja rynkkiin 4 lipasta sanottu vaan, että kerät sitten niitä hoholeilta lisää, kun oot tappanut ne. Ja sitten se oli ekassa rynnäkössä heti ottanut luodin selkään. Ja lääkintämies oli vaan todennut, että vittu, että ei se osunut mihinkään kriittiseen elimeen. Että kyllä se pystyi jäädä sinne asemiin vielä. No sitten ne oli jäänyt piiritetyksi sinne tehtaalle ja ne oli siellä syönyt niitä kissoja ja koiria ja kärsinyt sitten sitä niiden typerien elämänpäätöstä seuraavaksi. Ja no, palkkaa se oli saanut sen ensimmäisen allekirjoitusbonuksen, onko se nyt 1 000 000 ruplaa vai paljonko se on. Et se oli maksettu, mutta sitten rintamalle päästiin, sille ei ole maksettu yhtään mitään. Se oli sen äitiltä jossain kohtaa, ne oli saanut joku yhteyden. Yhteinen sitten ja se äiti oli sanonut, että ei ole tullut sun tilille mitään rahaa. Et ihan täysin valhe, niin kuin valehtelu perustuu tuo noiden vankienkin rekrytointi, mikä nyt. No, epätoivoiselle ihmiselle on helppo luvata kaikkea. Mutta no. Aikamoinen sattuma, että 2 suomenkielistä kaveria siis tuolla tavalla rintamalla. Kertoiko Juha, minkä takia hän on oikein niin kuin päätynyt sitten Venäjän armeijaan ja mitkä hänen tulevaisuuden suunnitelmat ovat. Hän tuskin haluaa, että hänet palautetaan Venäjälle vankilaan yhteydessä, kerran perheen lapsetkin on Suomessa. Joo,
Joo, niin sanoo se. Onko hän mielestäsi pohjimmiltaan kuitenkin hyvä ihminen, joka lähti Ukrainaan tappamaan ja tapettavaksi tilanteen pakosta? Aitko auttaa häntä pääsemään takaisin Suomeen vai jääkö hän mahdollisesti sotimaan teidän yksikköön kuntoutuksen jälkeen? Joo, no ainakin siis, no totta kai pitää myös ymmärtää, että siinä kontekstissa, missä me tavattiin, niin ei se nyt välttämättä kertonut ihan kaikkia hänen mielipiteensä tästä sodasta ehkä ihan rehellisesti tai omista motivaatioistaan, mutta kyllä mä vähän luulen, että kun sekin on kumminkin, tai onhan se siis narkkari, koska se on tuomittu monta kertaa huumansa, niin semmoinen narkkari, joka on viettänyt elämänsä jossain hanttihommissa ja sitten välillä ollut vankilassa ja näin päin. En mä nyt usko, että se hirveä tietoinen on ollut tästä sodasta tai tämän sodan syystä, että en mä usko, että sitä hirveästi on kiinnostanut tämä sota. Että se nyt on vaan tullut, se on vaan nähnyt mahdollisuuden päästä pois vankilasta ja se on mennyt, no mennään nyt sotiin sinne sitten. En mä usko, tai mitä mä nyt kyselinkin siltä tästä sodasta, niin ei se tiennyt oikeastaan yhtään mitään. Että kyllä se nyt tiesi, että Donbasissa oli silloin 2014 jotain ja se on sitten vaikuttanut siihen Venäjän päätökseen hyökkää tänne ja näin päin pois, mutta kyllä mä luulen, että se on ihan hyvä tyyppi, tai onkin, siis on se hyvä tyyppi pohjimmiltaan ja siihen, että pääseekö sitten Suomeen, niin mä en itse pysty vaikuttamaan oikeastaan yhtään millään tavalla, että se on nyt, se riippuu oikeastaan täysin Suomen ja Ukrainan viranomaisista ja Juhan läheisistä ja sitten Juhasta itsestä, että mitä he toivoo. Että no jos hän haluaa liittyä RDK:hon, niin se on taas keskustelu, mikä se sitten käy RDK-johdon kanssa, niin mä en taisi hirveästi voi vaikuttaa. No, totta, mä toivon hänelle kaikkea parasta ja toivottavasti ei joudu enää Venäjälle, koska se nyt tarkoittaa sitä, että se on tuossa rynkykädessä ampumassa meikäläisiä sieltä. Vankilasta se oli, olisiko se ollut Pietarissa vankilasta, ne oli kaikki vapaaehtoiset laitettu linja-autoon ja sitten linja-auto oli ainoa johonkin päin Luhanskia. Siellä oli kyllä annettu sitten varusteet kaikki ihan viimeisen päälle, että se sanoi, että sitä tavaraa oli oikeasti tosi paljon, se oli ihan hyvä laatusta, kaikki varusteet, mitä ne sai. Ja sitten oli 2-3 viikkoa koulutusta, mikä siihen koulutuksen laatuun se hirveästi, siitä se ei kertonut, mutta oli se päässyt ampun RPG:llä ja aseella jonkun verran. Ja kyllä mä luulen, että jos siellä on tietysti jotain Wagnerin äijä kouluttamassa, niin se voi olla jopa ihan ok tuommoinen pikakoulutus sitten. No mutta sitten kun se koulutus oli ohi, niin siinä oli semmoinen pikku ongelma, että niille oli vaan keskellä yötä tultu sanoa, että 2 minuuttia aikaa hyppää bussiin, että ottakaa sen mukaan. Ja se oli ottanut vasta aseen ja se uniformu, mikä sillä oli päällä, ja hypännyt bussiin ja bussi oli lähtenyt kohti Wovchanskia ja kaikki ajatut kamat oli jäänyt sitten taakse sinne Luhanskin koulutuskeskukseen odottamaan seuraavia vapaaehtoisia. Että se on Venäjällä on kehitetty tämmöinen taloudellinen systeemi, että suotta niitä hyviä kamoja tuhla kaveria, kuka kumminkin tulee kuoleen kohta ja jättää niitä seuraavaa varten valmiiksi. No mutta sitten oli päässyt sinne Wovchanskin pohjoispuolelle ja hyökkäys oli alkanut, niin sille oli annettu 4 liippaalista rynnäkkökiväärin ammuksia ja RPG:ää ja sitten se oli tietysti ollut pettynyt siihen, että eihän niinku näillä 4 lippaalla tee yhtään mitään, nehän loppui heti niin kuin 2 minuutissa tulitaistelu kun alkaa ja RPG:lläkään ei hirveästi tee yhtään mitään, kun ei niitä raketteja ole jaettu ollenkaan. No, sille todettiin taas vaan se, että kerät sitten kuolleelta ukropeilta kaiken mitä tarvitset, että hyvin se menee. Ja no sitten ne oli lähtöiden marssi, olisiko ne joku 10 kilometriä pitänyt kävellä kohti sitten sitä objektiivia. Matkan varrella se oli heittänyt se raketin heittimen vittuun joku sitten. Granaatti, mikä vittu RPG. Joo, raketin heitin, niin sen se oli heittänyt sitten pois, kun ei sitten jaksanut kantaa sitä ilman niitä porkkanoita. No, kuten mä kerroin, se sen eka hyökkäys meni ihan putken, kun sitä ammuttiin. Ja sitten se oli laitettu sinne tehtaaseen, mihin ne et piiritettiin sinne. Mutta oli se koulutuksen siis ihan saanut 3 viikkoa.
sitten semmoinen. Voihan vitun viikset, kyllähän tässä on aikoihin eletty, kun narkkareille ruvetaan tämmöistä taistelukoulutusta antaa ja ampumakoulutusta. Tämä on kyllä, mihin tämä maailma on oikein menossa. Minkä tyyppistä tarvikkeista teillä on tällä hetkellä suurin pula, kerrotko vähän siitä? Suurin puute on ne samat, mitkä on ollut käytännössä. Sodan aina kaikilla yksiköillä, eli kaajaneuvot ja pimeä näkökyky. Eli lämpötähystimet ja valonvahvistimet, niin niitä menee aina paljon ja niitä kumminkin tarvitaan, koska etenkin talvisin, syksyisin ja keväisin, kun jopa voi puolet vuorokaudesta olla semmoista, että paljalla silmällä ei hirveästi näe mitään, niin se auttaa ja antaa tosi iso edun. Ja no ajoneuvot nyt on aika itsestään selvä. Hevosta kehittyneempi kulkuväline, niin sillä tuota antaa. Miksi suomalaisten pitäisi tukea erityisesti teidän yksikköä? No, se varmaan liittyy just siihen Karjalaan, koska se on ehkä aihe, mikä koskettaa montaa suomalaista enemmän kuin joku kompasin tai krimin vapauttaminen, kun kuitenkin Karjalassa vielä asuu meidän heimoveliä ja kuten minun itsenikin, niin monella muun suomalaisen perhe on sieltä lähtöisin ja on joutunut lähteä elokkona karkuun. Ja se on semmoinen maapläntti, mikä nyt on suomalaisille vaan läheisempi kuin Ukraina, niin sen takia ehkä se tuki olisi sitten parempi keskittää semmoisille kavereille, ketkä taistelee niitä sua lähempänä olevien asioiden puolesta. Ja semmoisenkin voisi lisää vielä siihen, että tietää ainakin, että se tuki käytetään oikein ja ne tulokset näkyy sitten suoraan kentältä. Siinä ei tarvitse niinku miettiä, että onkohan ne rahat nyt tyypätty tai onko niillä ostettu joku uusi mersu, vaan kyllä ne menee siihen sotilastarvikkeisiin. Kerro hieman Karjala-ryhmästä, sen tavoitteista ja poliittisesta ohjelmasta. Se on taisteluryhmä, mikä koostuu etnisistä karjalaisista. Eli tällä hetkellä käytännössä kaikki heistä on tullut Venäjän puolelta rajaa ja heidän tavoitteenansa on se, että Karjalalle saataisiin vähintään autonominen kentavalta omista asioistaan, koska käytännössä se, mitä siellä viimeisen 100 vuoden aikana on tapahtunut, voitaisiin luokitella kansanmurhaksi, koska Neuvostoliiton aikaan siellä järjestelmällisesti pyrittiin sammuttamaan sitä karjalaisten kieltä ja kulttuuria. Ja tämän kehityssuunnan kääntäminen ja sitten Karjalan vapauttaminen on se, mihin nämä jätkät uskoo. Ja se on myös sellainen, mitä varmasti monet suomalaiset pystyy tukemaan, että se Karjala saataisiin taas itse suveneeriksi. Karjalasta pitkälti samaa mieltä sun kanssa. Sen venäläistäminen alkoi tsaarin aikana vielä, jatkui Neuvostoliiton aikana. Siellä niin kuin sekä Venäjän vallan alla että Neuvokkolan Karjalan siirrettiin sitten ulkopuolelta ihmisiä ja kaikki tämmöinen kaunis kulttuuri, esimerkiksi Viipurin keskustan aivan upeat jugendtalot, niin ne on aivan rapakunnossa nykyään ja se on ihan tahallista haitantekoa ollut, koska tilalle halutaan rakentaa sitä uusvenäläistä paskaa, maottomia mustalaisbarokkotyylisiä rakennuksia, missä on kultaa, henkeleitä ja jotain köynnöksiä ja sun muita. Tämän takia RDK:n ja Karjala-ryhmän tukeminen pitäisi olla lähellä jokaisen suomalaisen sydäntä, joka Karjalasta välittää ja haluaa mahdollisesti sen joko itsenäistyvän tai sitten liittyvän osaksi Suomea. Ja auttaa voitte osallistumalla keräykseen. Lukekaa ruudussa näkyvä QR-koodi ja viestikenttään Karjala, niin me hoidetaan sitten Karjalan pojille niitä varusteita ja tarvikkeita, mitä he eniten tarvitsevat. Ja mähän itse asiassa Rexin kanssa sopinut, että Suomi Ukraina maanpuolustusyhdistys sitten hoitaa Suomen päässä sitten tiedottamisen. Kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa Rexin haastattelut, jos joku haluaa sitten RDK-riveihin mahdollisesti liittyä, niin käykää katsomassa toista tuntia kestävä haastattelu Kiovassa. Siinä on suomenkieliset tekstitykset ja linkki löytyy tästä QR-koodista. Sitten voitte olla minun yhteydessä tässä Telegram-bottiin. Kerro rehellisesti siitä,
Mitä tällä hetkellä rintamalla ja Ukrainan armeijassa oikeasti tapahtuu? Millaisiin ongelmiin teidän yksikkö törmää ja miten itse ratkaisisit nuo ongelmat? Kaikki, ketkä näitä karttapalveluita on seurannut, niin on nyt huomannut varmaan, että se kehityskulku on aika huono Ukrainan kannalta. Eli venäläiset on nyt edennyt ei edes tasaisesti, vaan kiihtyvään tahtiin. Ei silleen näytä olevan nyt mitään merkittävää muutosta tulossa, ja se johtuu, en nyt pysty tietysti kertomaan tarkalleen mistä, mutta varmasti siihen vaikuttaa venäläisten. Se, että venäläiset sopeutuu, venäläiset oppii, venäläiset kehittää uusia taktiikoita hyökätä, niillä on valtavat määrät resursseja siellä takana, eli venäläisillä on paljon enemmän varaa tehdä virheitä ja oppia niistä, kun sitten verrattuna vaikka ukrainalaisia. Et jos ajatellaan vaikka sitä Ukrainan vastahyökkäystä viime kesänä, niin Ukrainalla oli resurssien kannalta periaatteessa vaan se yksi chanssi kokeilla sitä. Mutta jos venäläiset, tai no mitä nyt venäläiset on ollut käytännössä samassa asemassa, niin niillä on mahdollisuudet yrittää sitä niin kauan, että ne löytää jonkun keinon, mikä onnistuu, niin vaan toistaa sitä niin kauan, että ne pääsee niihin tavoitteisiin. Mä luulen, että Ukrainan puolustus tällä hetkellä laskee sen varaa, että Venäjä se tuotantokapasiteetti ei pysty ylläpitämään tätä hyökkäyspotentiaalia nyt kovin pitkään, ja viimeistään nyt talveen vasten se sitten hidastuu ja pyritään nyt vaan minimoimaan omat tappiot, ja vaikka se vähän maksaisi maatakin toki. Tämä ongelmia nyt Ukrainan asevoimissa sisällä on havainnut on ehkä suurimpana yksiköiden välisen kommunikaation puute, eli sulla voi olla tilanne, missä sulla kolme eri yksikköä tai kolmesta eri yksiköstä samoja sotilaita samassa kerrostalossa ja kukkella niistä ei ole mitään kontaktia toisiinsa. Tai sulla voi olla puulinjassa 7 eri asemaa ja kukaan niistä ei tiedä yhtään mitään toisistaan. Ja ei ole niin kuin mitään tavallaan organisointia sen suhteen, että olisi joku keskeinen komentohierarkia tietyllä rintamalohkolla, joka sitten vastaisi vaikka sen rintamalohkon puolustuksesta, vaan sinne on vaan ängetty porukkaa vähän joka paikasta ja kaikki tekee sitten vähän omaa juttuaan. Isoissa hyökkäyksissä on just se sama ongelma, kun et sä pysty tekemään mitään strategisesti tai edes suuremmalla taktisella tasolla merkittävää hyökkäystä, että sä käytä siihen useita prikaateja, mutta jos sulla on komppania, suuri joukkokokonaisuus, mikä kykenee kommunikoimaan keskenään, niin erilliskomppaniat, jos ne sekoilee siellä vaan menemään, niin ne saa niinku mitään merkittävää aikaiseksi, että syyt siinä kommunikaation puutteen taustalla juontaa sitten ehkä juurensa johonkin rakenteellisempiin ongelmiin, kuten esimerkiksi osaavan upseeriston puutteeseen ja tässä tapauksessa aliupseeriston puutteeseenkin. No, aliupseeristoa täällä ei ole ehkä virallisesti olemassa siinä määrin, mitä se on olemassa germaanisissa armeijoissa, kuten vaikka meillä Suomessa, mutta sitä nyt silloin aikana korvattu tavallaan nohevilla sotilailla, ketkä itse asiassa ottaa sitä aliupseerin roolia. Jos sulla on porukka sotilaita, niin kyllä joku niistä sitten ajan kanssa ottaa sen ryhmänjohtajan rooli haltuun, se vaikka siihen ketään olisi nimitetty tai koulutettu. Että tuommoiset, no, sitten voidaan puhua sitä aseavun määrästä tai Ukrainan oman tuotannon puutteesta, että totta kai sä oot aika heikossa asemassa, jos se kaveri pystyy ampumaan 5-10 kertaa enemmän vaikka tykistellä kuin siinä. Tai jos sille kaverille, kaveri pystyy tekemään itse niitä iskanteroja ja ampumaan niitä, mihin ne haluaa. Ja sulla on itsellä yksi kuorma-autolastillinen jotain raketteja, sä etes saa ampua niitä Venäjälle, niin kyllä se tietysti luo tiettyä epätasapainoa siihen sodan käyntiin. Miten mieltä olet siitä, että NATO-maillahan on täys valmius lopettaa tämä sota sulkemalla Ukrainan ilmatila venäläisiltä pommittajilta, pommeilta, hävittäjiltä, koptereilta. Se olisi täysin kansainvälisten lakien mukaista, ja meillä on hyviä esimerkkejä Jugoslaaviasta, Libyasta, esimerkiksi Irakissa, missä tämä on toiminut todella hyvin. Ja semmoinen ylivoimaiseksi luultu vihollinen niin on saatu niin kuin todella nopeasti sitten kukistettua. Niin, mutta siinä taas pitää tietysti ymmärtää se, että kun vaikka nyt, no NATOhan nyt ei tee itse kollektiivisesti mitään päätöksiä Ukrainan suhteen, vaan NATOon kuuluu monta eri jäsenvaltiota, jotka itse vastaa siitä omista päätöksistä. Eli siinä pitää ymmärtää se, että jos nyt joku, no käytännössä Yhdysvallat on ainoa, kuka realistisen ilmatilan pystyy sulkemaan, niin siinä pitää ajatella sitä, että mitä Yhdysvallat itse hyötyy sitä ilmatilan sulkemisesta niin paljon, että ne on valmiita tekemään sen. Ja Libyassa ja Jugoslaviassa, niin siitä puuttuu semmoinen pieni tekijä kuin ydinaseet, mikä
Venäjällä on, ja Venäjä on muuttanut ydinasedoktriiniaan sellaiseksi, että varmasti ne tulisi sitä käyttämään, mikäli nyt suoraan NATO-lentokoneet tulisi tänne ja alkaisi ampua Venäjän oman ilmatilan yläpuolelta venäläisiä koneita alas. No, minähän puhun nimenomaan Ukrainan ilmatilassa alas ammuttavista venäläiskoneista, en Venäjän ilmatilassa. Niin, no, mutta siihen lukeutuu sitten Donetski ja Luhanski, jotka Venäjä taas lukee osaksi itseensä. Se on vaan se, se on tuo... Venäjähän on liittynyt itseensä virallisesti ja Venäjän perustuslain mukaan esimerkiksi Hersonin alue ja Harkovan alue, minkä he olivat silloin sodan alussa saanut vallattua ja mistä heidät sitten ulostettiin ja paskat housunpuntista valoen ne sieltä juoksi pois, niin periaatteessa heillä oli perustuslain mukaan oikeus käyttää ydinasetta näiden omien alueiden palauttamiseen. Niin, niin siis kyllähän se on täysin mahdollista, että se puhe ydinaseista on pelkkää bluffia, mutta se pointti tavallaan, mitä mä yritän tehdä, että onko se amerikkalaisille sen riskin arvosta, että mitä amerikkalaiset hyötyy siitä, että ne riskeeraa sen ydinaseen käyttämisen. Että se ei, että Yhdysvallat saa käytännössä tässä kohtaa kaiken hyödyn irti, mitä ne itse pystyy saada tästä sodasta irti, sillä että ne tukee Ukrainaa tulee pikkusen vaan, että ne, no niin kuin sä sanoit, että Ukraina just pystyy puolustamaan itteensä, mutta ne pystyy voittamaan tätä sotaa. Niin se on mun mielestä Yhdysvalloissa ihan täysin tietoinen poliittinen päätös, että se linja on vedetty just siihen, mihin se on vedetty. Ja se johtuu taas Amerikan omista sisä- ja ulkopoliittista linjauksista, mihin me ei valitettavasti voida hirveästi vaikuttaa, vaikka ne nyt meistä tuntuukin aika vääriltä. No siinähän se suuri ongelma piilee, että tämmöisen NATO-maiden paskahousuasenteen takia Ukrainan kansa saa kärsiä ja heitähän tässä sodassa eniten sitten kuolee viattomia siviilejä, naisia, lapsia, vanhuksia. Mihin venäläisten tekemiin sotarikoksiin olet Ukrainassa törmännyt, entä ukrainalaisten? No, kyllähän ne siviilikohteisiin osuu hyvin usein, ne heidän ohjukset ja muut raketit ja dronet, mitä ne lähettää. Ja paljon on niitä videoita, missä venäläiset sotilaat telottaa ukrainalaisia, ketkä on antautunut. Tai sitten on paljon kidutusvideoita ja tämmöisiä, että... Joo, no mitä itse kentällä on huomannut, että ne käyttää hyvin usein ukrainalaisia uniformuja tai sitten laittaa sinistä teippiä vähän hihaan, että hämätäkseen meitä, joka on tietysti vastoin sotarikoslakia. Ja oliko mahdollisesti ukrainalaisten tekemistä sotarikoksista, minkälaisia kokemuksia sulla on? Omakohtaisesti en ole kyllä päässyt todistamaan, että... No ainoat, mitä nyt, se mainitaan nyt reiluuden vuoksi, ne mitä jossain mediassa havainnut, että jossain Belgorodissa on kanssa saattanut ukrainalaisten ammukset osua sitten johonkin siviilirakennuksiin, että ei nyt olla täysin puolueellisia, myönnetään, että tällaisiakin sattuu, mutta ehkä Ukrainalla se on sitten vähemmän tarkoituksellista johtuen siitä, että niitä ammuksia ei ole hirveästi, ja jos nyt joku drone on just saatu rakennettua, niin ehkä se olisi järkevämpi käyttää johonkin ammusvarastoon eikä siihen kerrostaloon Belgorodissa. Aiotko jäädä Ukrainaan vielä pitkäksi aikaa vai meinaatko palata kohta puolin Suomeen? Kyllä mä luulen, että mä palaan Suomeen sitten, kun sota on voitettu. Että kuitenkin Suomi on se mun kotimaa ja kuitenkin niin, no, se on se kotimaa, missä haluaa kumminkin viettää elämänsä, niin tarkoitus on kyllä palata sinne. Okei, loppuu sitten vielä meidän perinteinen kysymys, että mitä tekisit, jos Butler tulisi tuosta sun ovesta sisään? Niin. Varmaan ottaisin tuon mun makarovin tuohon pöydälle ja keskustelisin hänen kanssaan hetki ja sitten saattaisin ampua päähän, että varmaan... Joo, suuret kiitokset ajastasi ja tästä haastattelusta ja joo. Tulee sitten kilven kanssa takaisin sieltä terveenä Suomeen. No, kiitos teille.